Moikka! Mä oon ite miettinyt sellaista, että meillä ei olisi mielenterveysongelmia tässä maailmassa ollenkaan, jos me hyväksyttäisiin toistemme erilaisuus just semmosena kuin se on. Me hyväksyttäisiin ittemmekin just semmosina kuin me ollaan, ilman maskeja, ilman teeskentelyä, ilman tarvetta olla samanlainen kuin muut. Se, että meidän ei tarvitsisi painaa toisiamme alas tai olla salaisessa kilpailussa toistemme kanssa. Se, että meillä olisi sisäinen tunne itsestämme. Me ollaan riittäviä ja me ollaan ehdottoman rakkauden arvoisia kaikki. Tämä maailma olisi tosi paljon parempi paikka. Ja tämä ongelma ei ole vain yksilöissä, vaan tämä ongelma on näissä järjestelmissä myös. Ja nämä järjestelmät on myös hyvin narsistisia ja materiaalipainotteisia. Ja se suorittaminen tai suorittamiskulttuuri täällä maailmassa, niin se on aika sairasta. Ja se, mitä sä teet työksessä tai miten sä niin sanotusti pärjäät taloudellisesti sun elämässäsi, niin tämä yhteiskunta määrittelee sun ihmisarvoa sitä kautta, joka on mun mielestä todella sairasta. Se, että miten sä kohtelet muita, miten sä annat ittees kohdeltavan, sen pitäisi olla se määrittävä tekijä. Mä vois sietää kiusaamista millään muotoa. Mä oon ite kokenut narsistista hyväksikäyttöä, narsistisia ihmissuhteita lapsuudesta asti. Ja nämä ihmiset on mulle määritellyt, millainen mun pitäisi olla. Mä oon sen avulla oppinut miellyttämään ja hakenut ulkopuolista hyväksyntää muilta. Että mä olisin riittävä, mä olisin hyväksyttävä. Mä oon parantunut itse, parantanut mun traumat. Mä ymmärrän, että mun ei tarvitse saada sitä ulkopuolista hyväksyntää. Koska mä tiedän itse, kuka mä olen. Ja mä itse tiedän, miten mä kohtelen muita ihmisiä. Ja myös se, että miten mä annan tästä edespäin kohdella itseäni. Se on hirveän tärkeää. Mulla on tiukat rajat. Ja mä saan sanoa tänä päivänä ei. Ja myöskin se, että mä en anna kenenkään hyväksikäyttää itteeni. Mä oon empaatikko. Ja empaatikot joutuu usein käymään tämän aika kovan tien. Narsististen ihmissuhteiden kautta oppimaan oppiläksynsä. Mut on murskattu aivan täysin useeseen otteeseen. Niin syvästi mä oon ollut itse tuohon partaallakin. Mä oon noussut sieltä. Mä oon joka kerta noussut. Mä oon joka kerta valinnut itteni. Ja mä tiedän, ja pystyin siihen. Ja säkin pystyt siihen siellä toisella puolella. Oo itsellesi armollinen. Anna tunteiden virtaa vapaasti sussa. Päästä irti negatiivisista tunteista. Tunne ne tunteet. Jos sulla on vihaa tai katkeruutta, päästä ne ulos.
Tunne ne vapaasti. Huuda vaikka metsässä, miltä susta tuntuu. Älä takerru niihin tunteisiin, syyllisyyteen tai häpeeseen, mitä muut on yrittänyt sulle syöttää. Kaikki voima löytyy meistä itsestämme sisältä. Jos me valitaan niin, jos me valitaan parantumisen tie. Se ei ole helppoa. Se voi olla kivuliasta ja se onkin kivuliasta. Se ei ole mahdotonta. Valita itsesi. Kun sä oot valinnut itsesi, niin sun pitää tehdä siivous sun lähipiirissäsi, sun sukulaisissa, perheessä, työkavereissa, ystävissä, puolisoissa. Asettaa rajat, kävellä pois tilanteista, todeta, että sä oot paljon suuremman arvoinen. Älä anna muiden tuhota sun mielenterveyttä. Sä oot kaiken hyvän arvoinen. Anna tilaa itsellesi kasvaa. Tuntee vapaasti. Löytää sun oma potentiaali. Löytää oikeat ihmiset sun ympärillesi, jotka tukee sua ehdottoman rakkauden tavoin. Se on hirveän tärkeää. Ensin sun pitää tehdä siivous sun omassa elämässäsi, ennen kuin mikään voi muuttua. Se voi olla yksinäistä. Sä selviit siitä. Ei muuta kuin valoa ja rakkautta sulle, sun elämääsi. Toivon sulle kaikkea hyvää. Ei sorrota toisiamme. Ne, jotka sortaa, antaa sitten niiden sortaa. Älä anna niiden sortaa sua. Älä välitä muiden mielipiteistä. Sä itse tiedät, mikä on sulle parasta. Pidä itsestäsi huolta.